Meidän tiimi on Team Torilla tavataan. Me tehdään jääratakelkka ja meidän tiimiin kuuluu minä, ykköskuski, kakkoskuski, tallipäällikkö, visuaalinen suunnittelija, personal trainer. Siis me tähdätään meidän tiimin kanssa tuohon Pekingin talviolympialaisiin 2022. Me jouduttiin sen takia kasaamaan niin kuin maailman paras tiimi. Pekka toimii meidän moottorina tosi ikään kuin, että hänen reidet antaa sen kovan alkuvauhdin meille. Ja meillä on 1,5 kuukautta aikaa reenata niitä reisiä, että saadaan se alkulähtö, siinä on muutama metri siinä rampilla matkaa vauhtia juosta, niin ihan täyteen tikkiin, niin saadaan niin kova vauhti siihen kuin mahdollista. Tuo jääratakelkka kaksipaikkainen, niin kuskihan istuu lähtökohtaisesti tuo kyydissä ja sitten tämä moottori eli tuo voimapesäke, niin se tuuppaa suurin piirtein näiltä main vauhtia siihen. Ja varmaan käytetään Saksassa tuulitunnelissa tämä, että me saadaan oikein semmoinen virtaviivainen muoto tähän, luotimainen muoto ja että saadaan oikein niin kuin vimasen päälle se testattuu. Ja kaverithan näköjään tuo taustalla, niin treenaa niitä reisiä jo. Suomessahan ei koskaan ollut yhtään olympiatason jääratakelkkajoukkuetta ja siihen me meinattiin tehdä poikkeus. Kun me todennäköisesti voitetaan toi tämän vuoden Mäkiauto GP, niin Anakkalan kunta ja olympiakomiteahan todennäköisesti tuohon takana näkyville Tervakosken alpeille niin rakentaa meille parhaat mahdolliset harjoitteluolosuhteet. Meidän kultajuhlat järjestetään tuossa Tervakosken torilla. Siinä on pieni mutta vaan, että jos siinä on se perunanmyyjä, niin me joudutaan sen kanssa tappaa. Red Bull Mäkiauto GP. Elokuun 17. Helsingin Tähtitorninmäellä. Lisätiedot redbullmakiautogp.fi.